huamata tanan on tistaya sitten tanan uritan lukea taman text seon minun opettajasta suomen kieltä opettajasta kun olin suomen kurssissa ja mä haluan yrittää lukea tämän teksti ja sitten kannattaa englanniksi. Mä yritän. Okay. Joo. Okay. Mä yritän pari lauseita. Okay. Presidentti Kekkonen tiesi. President Kekkonen knew, miten rakentaa silta idän ja lännen välille. How to build bridge between East and West. Neuvostoliitto ja Suomi ostivat ja myivät tavaroita. So Soviet Union and Finland bought and sold tavaroita, products. Neuvostoliitto ja Suomi myös saunoivat. Okay. Saunoivat on saunoivat. Taking a sauna. Yeah. Why didn't I figure that out? I thought se on mä luulen, että se on eri sana. En mä tiedä. Joivat vodkaa ja olivat hyviä ystäviä. So Soviet Union and Finland also went to sauna, did sauna, drink vodka, and were good friends. Olivat hyviä ystäviä. Koko maailmassa länsi ja itä rittelivat. Okay, rittelivat on, en mä tiedä. Arguing, okay, yeah, arguing. Koko maailmassa länsi ja itä rittelivat. Whole nation, koko maailmassa, whole nation